Moro! Tossa on Nelly. Tässä on Milla. Me tehdään tänään The Humming Challenge. Kyllä vain. Eli siis jos joku ei tiedä mikä se on, niin siis me kuunnellaan kuulokkeista biisejä ja sitten me hyräillään niitä. Ja sen pitää yrittää arvata. Niin, et mikä se on. Jep. Ja niin. Aloitetaanko me? Juu, meillä on tässä 6 biisiä molemmilla. Joo. Ehkä enemmänkin. Riippuu miten ehditään ottaa tai Joo. halutaan. Let's start! Onko tää Hello? Mä tiesin! Millainen eka piste? Jaa. Sinun vuoro. Noniin. Toni Kaat! Joo. Yes! Ja se on, minä en muista kenen se on. Minä en muista sen nimeä. Alkaa R:llä. Repliikki. Kyllä. Hyvä. Yeah! Nellylle piste. No niin. Niin, siihen tuut niin tietää, että on seuraava. Once I was 7 years old. Onko se alkanut vielä? Mikä se nimi on? Mä en tiedä siis se, mikä on se vaan Once I was 7 years old. Mama told me. Once I was 7 years old. Onko se? Once I was 7 years old. Melkein. 7 years old. Melkein siitä. Jätä se viimeinen sana pois. 7 years. Joo! Kene? Sano joku vinkki, mä en tiedä kenen se on. Minulla tulee vaan mieleen Ed Sheeran. No, ehkä tässä ei tarvitse ottaa niinku Joo. kenen. Se on Lucas Grahamin. Joo. Sinun vuoro. Jups. Millalle toinen piste. Uhuu. Ota! Juha Tapio, mä tykkään susta niitä halkeen. Oot ilman mä. Nyt juu. No, melkein. Mä tykkään Susta niin, että halkeen. Wow! Mä tykkään susta niin. Jee, mulla toinen piste. Noniin. Sitten mun vuoro. Miksi mulla tulee vaan mieleen se Turi... Miksi mulla tulee vaan mieleen se Suvi Teräsniskan? Se on se! Aamupaiste, aamusarastus. Melkein! Mut siis se on uusi aamu. Jotain. Joo. Uusi aamu. Aamun. Valkeus. Ei. Päivä. Ei. Koitto. Melkein! Aamun sarastus. Ei, kun melkein se koitto. Uusi aamun soitto. Ei! Uusi aamun koitto. Melkein! Ota se loppu siitä pois. Uusi aamun koitto. Joo! Koska Twilight. Tai nyt firmas miettii heti Twilightia. Onks minun vuoro? Joo. Ei joo. Ei kun se on musta sinun vuoro. Niin siis minun vuoro laulaa, sinun vuoro arvaa. Niin. Mut saanko mä tosta pistettä? Sovitaan, että sä saat puolikkaan Joo. pisteen. Nyt alkaa. Tää on siskon Pettiä. Eikö muka oo? Eikö tää muka oo emmää? Ei. Mitä vitsiä? Älä hytky!
mutta baby... Tarkene! Joo! Yes, Iveken! Kaikkea vaan kuuluu. Mutta ei mulla flex. Tulee vaan mieleen One Direction. Okei. Onko se joku... I Stay? Ei. No sanoinko me? Joo. If I Could Fly. No melkein! Siinä saatit poikkapisteen. Joo. Can you hear me, Krista Secrets? Ei ihan. Melkein. Mut se on Kristan. Joo. Oota. Can you see me? Joo. Yes. Ei! Yes! Meni tuu häviämään tän. Yes. Tää loppuu kohta. Siis oota, kyllä menikö se sihatapio, mutta mikä se on joku... No, laula sitä. No kun en... Mut joku aamu mä tiedän sen. Sinä selvisit ja... Ota. Kelpaat kelle vaan? Joo! Me sain pisteen! En tiedä. Sanoks me? Sano. Just a Dream. Oi sun on toi pitänyt tietää, herra, siis mä oon kuunnellut sen niin monta kertaa. Mä sain huijattua. Okei, Oh, siis please. sain semmoinen, että siitä saanut pistettä. Uhuu! Se pelkää niin paljon, että se häviää. Mitä muuten häviää tekee? Onks meillä mitään niinku rangaistusta? Ei. Joo. Joo. No, Ootko ei valmis? tällä kertaa. Minun viimeinen biisi. Joo. Voi jatkaa. Kun siinä oli tauko. En mie tiedä. Ei mä niinku saa millään kiinni. Sanoks me? Joo. Mikael Gabriel vasta tuuleen. No en mie just tiennyt Me tota. kuunneltiin tätä iltana. Missä vaiheessa? Silloin kun meillä oli lattialla. Eikö se oli hyvis? Mut jossain vaiheessa mä en toin sinulle kuunteluttanut. Et oo vissiin kuuntellut. No siis ehkä pienen pätkän joskus, kun mie kysyin, että mikä biisi toi on. Ja sitten sanot ton. Mut en mie oo sellainen kunnolla kuunnellut tota missään vaiheessa. Yeah. Ota! Kertsi. Terveiset sinne taivaaseen. Juha Tapion Ei oo Juha Tapion, kun oota. Ilpo Kaikko. Niin onkin. Just se. Mies Sillat. Joo. Cheekki. Kyllä. Ilta fiittaamassa. Kyllä. Nyt viimeinen biisi. Se oli helppo. Tiedätkö miten?
jaksaa. Kovaa! Ei. Saakeli. Ei semmoista biisiä edes varmaan oo. Onpas. Aha. Eiku mikä sen biisin nimi on? Mut kun minä en tiedä ton biisin nimeä, siinä lauletaan kovaa. Kun minä en tiedä ton biisin nimeä. Minä en tiedä ton... Mä lyö niin kovaa, Niin, kovaa, kovaa. niin kovaa. En Sut tiedä. mun sydän lyö. Okei, no siis sanonks mie sen? Joo. Sit saat pistettä. Joo. Eli 1000. Se oli nyt siinä. Pisteistä ei oo mitään hajua, mutta ne tulee tuohon Ne ruutuun tulee, näkymään joo, nyt. ne tulee. Jäätö ilme. Ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja kertokaa mitä muita haastevideoita haluaisitte meiltä. Käykää seuraamassa meitä. Niin, jos ette vielä seuraa. Linkit on kuvauksessa. Juu. Ja kuvauksessa on myös kaikki muu. Katsokaa kuvaus. Juu. Ja tykkääkää videosta. Ja Tilatkaa meitä, jos kiinnostaa. juu. Myöhään lähtee. Älä kuitenkaan menetä vielä sitä. Ei. Mutta tää oli nyt tässä. Seuraava video tulee toivottavasti joskus parin viikon sisään tämän videon ilmestymisestä. Kyllä. Hei hei!